Moi. Tasapainoillaan. Pidän varpaat ulospäin, niin sitten ohuemmalla, pyöreämmällä ja liukkaammallakin pinnalla jalka varmasti osuu. Voit kokeilla tasapainoiluja myös eri korkeuksilla. Voit mennä tosi alas. Käsi tuolta, sitten saman puolen jalka alas eteen ja taakse. Mikäli et jaksa vetää yhtäkään leukaa, tai ehkä jaksat, mutta tangot on liian kaukana, tai harvassa, tai jossain sisätiloissa vaan, niin löydäpä joku tämmönen kaide, tai muuri, tai puun alareuna, ja lähde vetämään ihan täältä maasta asti, lähde tankoon, auta jaloilla maasta koko ajan, ja ehkä vähän muurin reunasta, ja ihan rintakähän läheltä tankoa, ja työnnä samalla ylös, saat siinä punneruksen, ja jos et yllä maahan asti, voit vaikka ponnistaa sinne ylös ja sen jälkeen koetat tulla mahdollisimman hitaasti alas ja aloita jaloilla sitten jarruttamaan vauhtia tai yhdellä jalalla ja menet alas. Jos haluat tätä raskaammaksi, niin nostat jalat seinälle, sitten saa aivan mahdottoman raskaan. Jos haluat tehdä paljon paljon toistoja eikä voimia paljon, niin sitten vedät auttamalla jaloilla taas lähelle tankoa ylös asti tai koko tää liikelaajuus tässä samalla. Voit mennä vaikka sivuttain tässä vähän tai paljon täysin. Siitä se lähtee.